ja jälleen sitten vasenta laittaa, hakee Jippo Bäri ja keskittää hyvin, mutta nyt on sitten Aalolla, on siinä, siinä on aikaa ja siinä on tilaa, mutta katsotaan nyt mitä siinä lopulta tapahtuu. No joo, siinä nähti, olet tuossa esiintynyt kyllä ainakaan omaksi edukseen. Mutta aikaahan on Liikosellakin vielä. Se yksi maali ja sen jälkeen on hymy herkässä, kun nää nyt tulee sitten jälleen Jippo. Hyvä kuti sieltä kovasta vauhdista. Jan Bäri pääsee ampumaan, mutta sivuverkkoon hän nasahtaa tämä. Hyvä juoksu, hyvä veto. Vasentalle reunaa, vasenta laittaa Rönkkö. Pelaa sinne Bärille, joka lähtee sitten rynnimään ja pääsee aivan tuonne päätyviivalle. Hyvä kääntö sinne ja nyt tulee sitten ja se tilanne oli ja meni. Bäri, Aalto ja Aalto nostaa taidokkaasti ja nyt on paikka! Lopes. Bäri ehtii tähän ja hän nyt on käsi pystyssä toisella puolella. Tahvanainen sinne palloa yritetään myös pelata. Pitkällä pallolla tavoitetaan Aalto, joka jättää hyvin kanta päällä ja nyt tarjoutuu Tahvanaiselle paikka. Bias, pääseekö sieltä laukumaan? Pääsy. Kolmen maalin Rönkkö ja lopulta nosto ja nyt on siellä on Suoraniemi ja on tilanteessa aivan yksin kääntää ja nyt on Lopesin paikka. Jaksolta Kriste Bäri. Takaisin Kristille. Bäri siirtää vasurilla. Nopea jatko. Mennä, mennä, Jippo! Ensimmäinen jakso, ensimmäinen 4-5 on pelattu. Nyt mennään lisäajalla. Ja pientä epätietoisuutta siellä sun täällä, mutta ei anneta sen häiritä vaan. Vastaan yksi johtoon. Kääntö ja sen jälkeen pallo. Jälleen väljemmille vesille tuolta Jippo-alueelta. Ja Bias ei ole paitsiossa, saa pallon, ottaa sen nätisti haltuun ja kiertelee siellä pari kolme miestä. Ja nyt olisi siinä menossa sitten Rönkkö, tekikö neljännen maalin ja harhauttelee ja edelleen. Yeah.
millainen on sitten nyt, kun joukkue joutuu yhden miehen vajauksella pelaamaan, millainen on tuo Viikinkien vetäytyykö tuo yhden. Se Oulu Jatse lukemissa 2-0. Peko 3-5 ja Ilves siellä vielä maalit on 0-0. Täällä. Väärin. Peli myös sisään, kun näin tulee sitten jälleen Stevens kääntää hyvin sinne Ahoselle, joka keskitys lähtemään nuoren miehen aiempia seuroja, kun hyvää taistelua nyt sitten pallosta ja kovaa jälleen tullaan tilanteeseen tällä kertaa. Seferin kääntö jää matkalle ja jälleen sitten on Jipon vuoro hyökätä. Aalto, mutta hieman nyt siinä aikailee syöttönsä kanssa ja lopulta tilanne. Yeah!